tahin sii, ja nyt Risatti pystyi puristamaan tuolla kärkipaikalla, mutta nyt kun se kärkipaikka meni, niin sitten selvästi kyllä Risatilla on vaikea enää pitää noita sijoituksia. Ja sieltä tulee Di Grassi, tulee siihen, ei ainakaan vielä pääse Di Grassi. Nyt lähtee Di Grassi sieltä ulkoa, ja yrittääkö sinne? Tiukkaa on. Kyllä Risatti vieläkin pitää pintansa. Vähän on nyt sellaista peliä ilmassa, että ihan kohta jossain osuu ihan väkisin, ei ole mitään vaihtoehtoja. Sen verran huimasti.